missä Pyhä Henki puhuu. Mitä hän puhuu, miten hän puhuu. Miksi tämä on tärkeää? Sen takia, että me elämme nyt sellaista sumusta aikaa, jossa toisaalta on paljon niitä, jotka kieltää kokonaan Jumalan sanan. Mä sanon, että ei se ole niin kuin Raamattu sanoo. Raamattu opettaa jotakin, niin niillä on rohkeus mielestään ja joku viisauskin mielestään, omasta mielestään kävellä niin kuin Jumalan sanan opetusten yli kirkkaasti. Ja todeta, että ei se ole näin. Eikä ainoastaan kävellä yli, vaan vetää oikeuteen niitä, jotka pitäytyvät Jumalan sanaan. Tämmöistä aikaa me eletään. Eli toisaalta on niitä, jotka leikkaavat pois Jumalan sanasta osia. Eikö niin? Että kyllä ne kaikki jonkun kohdan, jos otetaan joku ihana kohta, että Jumala on rakkaus, sehän on Raamatun kohta, niin kyllä ne sen uskoo. Mutta sitten ne täyttää sen sisällön siihen, että mitä tämä rakkaus on, mitä Jumala on. Niin ne täyttää sen ihan millä he haluavat, välillä jopa omilla himoillaan. Ja se julistetaan sitten, että kun Jumala on rakkaus, niin hän hyväksyy tämän ja tämän ja tämän. Eikä kysytä ollenkaan häneltä itseltään, että mitä hän oikeasti hyväksyy ja mikä hän oikeasti haluaa. Eli on niitä, jotka niin kuin kieltää, että Raamattu on Jumalan sanaa, eivätkä usko sitä. Ja näitä ihmisiä on aina ollut. Ja muistan, kun kysyin hyvin viisaalta ystävältäni kerran, että milloin tämä oikein alkanut, tämä Jumalan sanan kieltäminen. Että alkoiko se jo 1700-luvulla. Hän katsoi mua ja sanoi, että eikö se alkanut puutarhassa. Onko Jumala todella sanonut? Ja seuraava väite oli sitten jo kovempi, että ei se niin ole kuin Jumala on sanonut, vaan se on jotenkin täysin muutoin. Mutta sitten on se, kun siitä jos selvitään, sanotaan, että ei kun me pidetään kaksin käsin kiinni Jumalan sanasta, niin että me päästäisiin kerran perille, me ei luovuta Jumalan sanasta, niin sitten on toinen äärilaita, joka meidän täytyy välttää. Ja se on se, että me ajattelemme, että me nostamme sen Jumalan sanan kyllä, mutta me nostamme sen jostain muualta kuin Raamatusta. Paavali kirjoittaa oman aikansa kristityille, että kun Jumala monella tavoin aikoinaan puhui isille profeettojen kautta ja suulla, ja näinä viimeisenä aikoina hän on puhunut pojassaan, eli Kristuksen ja hänen apostoliensa kautta, niin nyt sitten meidän pitäisi muistaa, kuinka ollessanne vielä pakanoita, eli ei uskovia käytännössä. Kun ette vielä olleet uskossa, niin vastustamaton voima ajoi teitä mykkien epäjumalien luo. Mykkät epäjumalat, ne voi olla mitä vaan, ne voi olla ihan konkreettisia veistettyjä epäjumalia, mutta ne voi olla myös, mikä tahansa asia voi nousta ihmisen elämässä epäjumalaksi, raha, maine, joku asia. Mutta näiden kaikkien yhdistävä tekijä on, ei ne puhu meille. No jos kuitenkin, kun ihmiset kokevat kaikenlaista tämmöisten mykkien, epäjumalien ja tällaisten kautta, niin mitä se sitten on? Kohta katsotaan sitä, mutta muistetaan, että vain Jumalan henki tietää, mitä Jumalassa on. Samoin kuin sinun omia henkilökohtaisia ajatuksiasi ei voi tietää kukaan muu kuin sinä. Sinun henkesi tietää, mitä sä ajattelet. Minun henkeni tietää, mitä mä ajattelen. Ja samalla tavalla Jumalan salaisuuksia, aivoituksia, tahtoa ei voi tietää muuta kuin Jumalan oma henki. Ja nyt tämä henki haluaa paljastaa Jumalan salaisuuksia meille. Ja sitä tapahtui jo vanhassa testamentissa niin, että kirjoitetaan, että heissä oleva Kristuksen henki, siis profeetoissa ja vanhan testamentin Jumalan palvelijoissa oleva Kristuksen henki viittasi eteenpäin
Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Ja nyt meille julistetaan taivaasta lähetetyssä pyhässä hengessä evankeliumia. Ja sama henki, joka vanhassa testamentissa etukäteen kirkasti Kristusta, kirkastaa nyt meille Kristusta tässä ajassa. Kirkasti jo Paavalin aikana ja on kirkastanut 2000 vuoden ajan Jeesuksen jälkeen Kristusta. Eli pyhä henki on erottamaton Kristuksesta. Ei pyhä henki ole koskaan erillään Kristuksesta. Jos ruvetaan puhumaan, että pyhä henki tekee sitä ja tätä ja sillä ei ole mitään tekemistä Kristuksen kanssa, niin silloin kannattaa sytyttää ainakin keltainen valo heti ja paremminkin punainen valo. Et nyt ollaan menossa metsään, koska ei pyhä henki tee jotain aivan muuta. Jeesus nimenomaan opetti ja sanoi esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 16. luvussa, mitä pyhä henki tekee. Ja se mitä hän tekee, niin hän ottaa minun omastani, sanoi Jeesus, ja kirkastaa minut. Eli hän kirkastaa Kristuksen ihmisille. Ja hän näyttää myös synnin ja tuomion. Ja sekin liittyy Kristukseen, koska miksi Jumala näyttää meille pyhän henkensä kautta meidän synnit? Sen takia, että me tehtäisiin parannus ja uskottaisiin Kristukseen, eikö niin? Eihän Jumala vain kiusaksi näytä meille, millaisia me olemme, vaan hän näyttää vain sen takia, että me otettaisiin oikeaa lääkettä. Ja tämäkin on täysin niin kuin hukassa tänä päivänä, että nyt kun oikeudessa keskustellaan siitä, että saako ihmistä sanoa syntiseksi, että onko se loukkaavaa. Yksi päivä tajusin, että jos tästä tulee langettava tuomio, tästä oikeudenkäynnistä, mikä oli Helsingissä nyt pari päivää sitten, niin sehän tarkoittaa sitä, että kaikki mahdolliset 2000 vuoden ajan pidetyt Jumalan palvelukset ja kristilliset kokoukset, jossa on puhuttu synnistä, on rikollisia. Eikö se ole käsittämätön tilanne? Aivan käsittämätön. Koska joku kokee, että se on loukkaavaa, kun sanotaan syntiseksi. Miten jos menet lääkäriin ja sanot, että koskee niin valtavasti tästä rinnasta ja muuta, ja hän ottaa jotain kuvia ja sitä, että mun on valitettavasti kerrottava sinulle, että sinulla on vakava sairaus. Niin nousetko sinä vihasena ja sanot, että toi on kyllä niin loukkaavaa puhetta, että minä lähden tästä menemään. Kehtaatkin sanoa, että mulla on joku sairaus. Mutta hänen pitää tehdä se, jos hän on hyvä lääkäri. Jos hän sinua ihmisenä ja potilaana kunnioittaa, niin hänen pitää kertoa, mikä sulla on, että se voidaan parantaa. Ja miksi jokainen saarnamies, joka rakastaa ihmisiä, eikä ole välinpitämätön, niin hän myös kertoo, että me olemme syntisiä. Meissä on syntiä, josta pitää tehdä parannus ja joka pitää saada anteeksi Jeesuksen tähden. Ja me kerromme sen siksi, että ihmiset hakeutuis Kristuksen luo saamaan syntinsä anteeksi. Eikö niin? Koska mistään muualta ei voi saada. Ja tässä työssä meillä on apuna Pyhä Henki. Kun sä ajattelet, miten tämä menee, tämä koko kristillinen usko, niin ensin Mooses opettaa siellä Vanhassa testamentissa ja kirjoittaa ne 5 Mooseksen kirjaa. Sitten siellä profeetat opettaa. Sitten tulee Jeesus itse ja opettaa. Ja sitten Jeesus valtuuttaa apostolit opettamaan. Ja sitten nämä apostolit opettaa siellä ensimmäisellä vuosisadalla. Ja jos elettäisiin silloin, niin te ette kutsuisi todellakaan
minua tänne eikä ketään paljon muutakaan, te kutsuisitte apostoli Paavalin tänne, eikö niin? Jos tietäisitte, että Paavali on Turussa, niin tästä lähtisi välittömästi niin kuin hakemaan hänet tänne ja minä istuisin teidän kanssa tuohon penkkiin kuuntelemaan, koska hän oli Kristuksen apostoli, tai Johannes, tai Pietari. Ne oli Kristuksen apostoleja. Ja sitten kun ne kirjoitti itse, tai valvo Uuden testamentin kirjojen kirjoittamista, niin sitten tulee meille tämä uusi testamentti, joka on Kristuksen sana meille yhtä paljon kuin koko muu Raamattu. Eli jos sä luet apostolien tekoja tai sä luet roomalaiskirjettä tai efesolaiskirjettä, niin se on yhtä paljon Jumalan sanaa kuin kaikki muu Raamattu. Tässäkin on menty niin sumuun tänä aikana, että jopa luterilaisessa kirkossa on tullut tämmöinen tapa, että kun on jumalanpalvelus, niin silloin kun siellä luetaan niitä päivän niin sanottuja epistolatekstejä, eli niitä kirjetekstejä, niin silloin kaikki istuu. Ja sitten kun sanotaan, että nyt nousemme kuulemaan pyhää evankeliumia, niin sitten kaikki nousee. Mikä ero siinä on? Ei mitään. Ei efesolaiskirje ole yhtään vähemmän Jumalan sanaa kuin evankeliumi. Eikä roomalaiskirje eikä ilmestyskirja ole yhtään vähemmän kuin Johanneksen evankeliumi ja Markuksen evankeliumi tai jokin muu. Tämä on vähän ovelaa, koska joku sanoo niin, mutta eikö siellä puhu Jeesus siellä evankeliumeissa? Kyllä. Mutta sama Jeesus puhuu apostolin suulla, kirjeissä. Ja miksi tämä on niin tärkeää on se, että muuten meillä olisi niin kuin 4 evankeliumia ja sitten meillä olisi nämä loput, nämä kirjeet tästä, niin ne voisi sitten tästä repästä irti, koska niillä ei enää tekisi mitään. Ja niissä on kuitenkin se konkreettinen opetus monta kertaa, että mitä tarkoittaa olla kristitty ja miten kristityn pitäisi suhtautua tähän ja tohon ja 3. asiaan. Ja siellä sanotaan, ja sitten ihmiset sanoo, joo, mutta se on vaan Paavali. Ei se ole vaan Paavali. Se on Jeesus Paavalin suulla, joka puhuu. Jeesus puhuu Paavalin suulla. No jos me tämä otetaan vastaan ja ymmärretään tämä ketju, että se menee näin, että ensin vanha testamentti, sitten Jeesus, sitten apostolit ja nyt meillä on sekä vanha että uusi testamentti, joka on kokonaisuudessaan Jumalan sanaa, niin silloin me ollaan hyvällä pohjalla. Mutta sitten tosiaan on se, että siellä Jumalan sanan keskuksessa, ytimessä, koko ajan, joka kirjassa tavalla tai toisella on hän, Kristus. Ja Pyhä Henki asuu tässä sanassa ja pyrkii koko ajan kirkastamaan Kristusta ja ottamaan häneltä, tässä Jeesus puhuu minulta, minkä hän teille ilmoittaa. Eli Pyhä Henki avaa tätä sanaa ja ilmoittaa sen meille. Omassa elämässäni tämä sai sellaisen armon alussa, että tulin uskoon Jumalan sanan kautta. Mä luin Raamattua kotona ja se Raamatun sana puhutteli mua. Mä tajusin, että jos on tuollainen Jumala olemassa, mä haluan oppia tuntemaan tuon Jumalan. Mä en tiennyt mitään Raamatusta oikein siinä vaiheessa. Mä aloitin apostolien teoista ja luin ja sitten muuta. Ja se puhutteli aivan valtavasti ja se ajoi minut sitten hakeutumaan kristittyjen pariin. Ja sitten ne oli hyviä, noin nuoria kristittyjä, mutta ne oli jo ymmärtänyt jo asiat, kun ne sanoi mulle, että jatka sitä Raamatun lukemista. Ja hankit se koko Uusi testamentti ja lue se kokonaan. Ja sitten hankit sen vanhankin testamentin ja luet senkin kokonaan. Ja sitten pidät sen Jumalan sanan ohjenuorana lopun elämäsi. Näin mua neuvottiin. Mä olin vasta vuoden vanha uskovainen. Se oli paras neuvo, mitä en koskaan elämässä saanut. Mä olen sillä tiellä edelleenkin opiskelemassa Jumalan sanaa ja ojentautumassa sen mukaan.
Ja sitten välillä, jos huomaa, että oma elämä jotenkin liukuu jonnekin väärään suuntaan, niin Jumalan sana oikaisee. Se palauttaa. Mutta kun se tekee sen, niin välillä sen täytyy myöskin nuhdella meitä. Ja nyt tämä on semmoinen aika, niin kuin Vanhassa testamentissa yhdessä kohtaa hauskasti sanotaan, että he ovat pappien nuhtelijoita kaikki. Eli nuhde menee niin päin, että sananpalvelijoita nuhdellaan, ja niitä saakin nuhdella. Mutta sitten ei anneta Jumalan sanan nuhdella itseään. Jumalan sana nuhtelee meitä monesta asiasta, kun me luetaan sitä avoimin sydämin. Ja silloin meidän pitää ottaa se nuhde vastaan. Mutta sitten hän myöskin kirkastaa meille Kristuksen Jumalan sanasta. Ja tämä oli itselleni kaikkein ihanin löytö, mitä olen koskaan tehnyt. Olin ollut 10 vuotta uskossa, olin lukenut Raamatun monta kertaa läpi, mutta en ollut saanut sellaista tajua, että mikä se koko kertomus on, mikä se punainen lanka on, mikä se juoni on koko Raamatussa. Ja sitten olin lähetystyössäkin jo vaimo ja 2 pienen lapsen kanssa, ja siellä avautui se, mikä on Raamatun keskus ja punainen lanka, että se on Kristus ja hänen työnsä, ja että se on jo Vanhassa testamentissa. Ja sitten kun aloimme sitä opettaa, niin tein semmoiset muistiinpanot, ja kun ne oli valmiit, niin ajattelin, että kirjoitetaan siitä kirja, ja tässä on tämä Raamatun punainen lanka-kirja, jota nyt on käännetty 10 kielelle, ja on menossa ympäri maailmaa. Tässä on se, mitä mä löysin. Mutta hengellisiä kirjoja on paljon hyviä. Tässä on ystäväni teologian tohtori Vesa Ollilaisen kirja Ainutlaatuinen Jeesus, koska tämäkin tietysti kielletään tänä aikana. Mä olin yhdessä paneelikeskustelussa, oli varmaan 400 ihmistä kuuntelemassa semmoisella päivillä, ja siinä oli mun kanssa paneelissa oli useampi teologian tohtori, siellä oli ainakin yksi piispa, siellä oli kirkkoherraa, tutkijaa ja pappeja. Ja olisiko meitä ollut yhteensä 8 henkeä. Ja kun kysymys, sen paneelin keskusteluaihe oli, onko Jeesus ainutlaatuinen? Onko Jeesus ainoa tie pelastukseen? Niin mä olin yksin sitä mieltä siinä tilanteessa. Ja mä en kerro tätä ylpeilläkseni, vaan mä kerron, jotta sä ymmärrät, minkälaisessa ajassa me eletään. Että sulla on piispaa, sulla on kirkkoherra, sulla on teologian tohtoria, ja kukaan ei voi sanoa, että Jeesus on ainoa tie pelastukseen. Mutta hän on. Hän on ainoa tie pelastukseen. Hän on ainoa, jonka kautta päästään taivaaseen. Ei ole mitään muuta tietä. Ei ole. Siksi me tehdään lähetystyötä. Siksi One Way tekee hienosti lähetystyötä ja kaikki muut kristilliset terveet ryhmät tekee lähetystyötä, koska ihmisille pitää kertoa Jeesuksesta, kun ei ne tiedä, ne ei voi pelastua. Eikä suomalainenkaan voi pelastua ilman Kristusta. Että tämä on tärkeä tämä ainutlaatuinen Jeesus. Yksi kirja vielä tässä. Ylösnouseen seuraajina. Jeesus kuoli ristillä, tuskaisen kuoleman meidän puolesta. Vuodatti verensä, että me saataisiin synnit anteeksi, mutta sitten hän nousi kuolleista. Ja tässä on suomalaisen koko kristikansan rakastaman opettajan Tapio Puolimatkan ihan uusi kirja Ylösnouseen seuraajina. On mahtava kirja siitä, miten Jeesus nousi kuolleista. Se on varma historiallinen tosiasia ja me voimme häntä seurata tänäkin päivänä. Ja se ei ole mitään mielikuvitusta, vaan se on tosiasia, kun me seuraamme elävää ylösnoustusta Kristusta. Ja tämä on niin kuin se Raamatun koko keskus, jota se niin kuin julistaa. Mutta mietitään vielä nyt tätä, koska tämä on semmoinen niin kuin ansa, mihin jotkut myöskin kristillisissä yhteyksissä ovat voineet erehtyä. Että me sanotaan näin,
jos kuulet tämmöisen sanan, että joo, toi mitä sä nyt lainaat, niin se oli vaan se on vaan Paavali. Mä uskon kyllä kaiken, mitä Jeesus sanoi, mutta mä en usko kaikkea, mitä Paavali sanoi. Onko joku kuullut tämmöisen koskaan? Aika moni. Mäkin olen kuullut sen monta kertaa. Ja tämä on hämmentävä aika, kun me ajatellaan, ketkä ihmiset tällaista sanoo. Koska ne voi olla hyvinkin korkeassa asemassa olevia kristittyjä. Mutta nyt kun Paavalia ajatellaan, niin siis kun Paavali kirjoittaa jotakin, niin hän uskaltaa sanoa näin. Sen tähden, joka nämä. Mitkä nämä? No hän on siinä edellä opettanut Jumalan sanaa. Ja antanut käskyjä ja sanonut, että me Kristuksen puolesta annetaan teille käskyjä. Siis kun Jeesus lähti täältä, niin hän sanoi, että mulla on vielä paljon opetettavaa, mutta te ette nyt pysty sitä kantamaan, mutta kun Pyhä Henki tulee, niin hän johtaa teidät apostolit kaikkeen totuuteen ja sitten hän ottaa minun omastani, antaa teille, kirkastaa minut ja te opetatte ja joka kuulee teitä, kuulee minua. Eli jos me hylätään nämä Paavalin, Pietarin, Johanneksen ja muiden opetukset, niin me ei hylätä ihmistä. Ei voi sanoa niin, että toi on vaan Paavalin sana. Ja mä hylkään Paavalin, mutta mä pitäydyn Jeesukseen. Et sä voi sanoa niin, koska Jeesus ei puhu vain suoraan evankeliumissa, hän puhuu myös Paavalin suun kautta. Ja kaikki, mitä Paavali kirjoittaa, on Jumalan sanaa. Nyt jos joku on oikein tarkka Raamatun lukija, niin voi muistaa, että hei, anteeksi, mutta eikö siellä ole tämmöinen kohta, jossa sanotaan 1:7, että esimerkiksi näin, että mitä neitsyihin tulee, siitä minulla ei ole Herran käskyä. Annan vain neuvoni, niin kuin se, joka on saanut Herran armon olla luotettava. Ja sitten tästä vedetään semmoinen johtopäätös, että okei, joskus Paavalilla on Herran sana ja joskus ei. Ja se ansa on tietysti se, että kun mä sanon näin, niin sitten mä voin aina päättää. Että nyt kun Paavali sanoo noin, mä en tykkää tuosta, toi ei ole Herran sana. Mutta toi on Herran sana, mutta toi ei ole. Mutta miksi mä en voi tehdä näin? Miksi tämäkään ei tarkoita sitä? No ensinnäkin, jos se tarkoittaisi sitä, niin se olisi tässä ainoassa kohdassa 1:7, kun hän tämän eron tekee. Mutta minkä eron hän oikeastaan tekee? Minulla ei ole tästä Herran käskyä, vaan sanon, annan neuvoni niin kuin se, ja sitten tulee 3 asiaa, joka on Herralta saanut. Okay. Sen armon, että hän on luotettava. Jos se sana, mitä sä julistat tai kerrot ihmisille, on Herralta, ja jos se on luotettava, niin sä voit olla täysin varma, että se on Jumalan sana. Ja tässä Paavali antaa semmoisen neuvon. Mitä se sitten tarkoittaa, että mulla ei ole tästä Herran käskyä? Yksinkertaisesti sitä, että sen 3 vuoden aikana, kun Jeesus opetti monenlaisia asioita opetuslapsille, ja jotka ne sitten niin kuin myöhemmin opetti eteenpäin, niin hän ei tästä aiheesta silloin puhunut. Niin ei ole semmoista, että voi lainata. Toisissa kohtaa Uudessa testamentissa sanona, että tämä on Herran käsky, ja se tarkoittaa sitä, että Jeesus oli puhunut tästä ja antanut tämmöisen opetuksen. Mutta tästä neitsyysaiheesta esimerkiksi niin ei ollut annettu tämmöistä opetusta, niin sen takia Paavali joutuu sanomaan, että mulla ei ole tästä semmoista Herran käskyä, että Herra ei puhunut tästä, mutta minä annan teille nyt neuvon ja mä oon luotettava, mä oon saanut sen Herralta. Eli sitä se tarkoittaa tuo, jos jollekin tulee toi mieleen. Siis nyt jos me hylätään nämä, niin me hylätään Jumala. Tämä on se kaikkein polttavin kohta tämän päivän kristikunnassa. Me tiedetään juuri näinä vuosina, näinä aikoina, isot kirkkokunnat hajoaa kahtia. Ne hajoaa kahtia. Esimerkiksi tämän avioliittokysymyksen takia.
Anglikaanikirkko hajosi, luterilainen kirkko hajosi Amerikassa ja monet muut kirkot. Ja sitten tulee yllätys, ei se ole meistäkään kaukana, koska myös Suomessa porukka jakaantuu isossa luterilaisessa kirkossa, mutta jakaantuu myös vapaissa suunnissa. Ja nyt siis se jako, se tulee niin kuin sen kautta, että toiset sanoo, että täällä on selvästi sanottu ja meidän pitää pysyä tässä. Ja sitten toiset sanoo, että ei meidän tarvitse kaikessa pysyä mitä sanotaan. Nyt on uusi aika ja me ymmärretään paremmin kuin Paavali. Mä kerran tapasin yhden oikein pitkälle koulutetun naisopettajan, joka opetti meille kreikan kieltä ja sitten hän sanoi jotain semmoista, että kävi ilmi, että hän ei usko, että Jeesus on aina oikeassa. Niin me mentiin sitten hänen kanssaan juttelemaan ja mä sanoin, että anteeksi, mutta ymmärsikö mä nyt oikein, että Jeesus on sun mielestä välillä väärässä? Niin hän sanoi, joo, ei Jeesus tiennyt sitä, mitä me nyt tiedetään. Niin sitten mä sanoin, että kunnioituksella niin mun pitää nyt sanoa, että me ei puhuta nyt samasta Jeesuksesta. Koska se Jeesus, johon mä uskon, ja kristityt uskon 2000 vuotta, hänessä on kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettynä. Niin mitä jää ulkopuolelle? Ei mitään. Ei yhtään mitään sellaista viisautta. Ei yhtään mitään tietoa, josta Jeesus joutuu sanomaan, että nyt mä en oikein ymmärrä tota. Ei semmoista ole. Se on irvikuva, mutta tämmöistäkin on liikkeellä, ajatelkaa. Tällaistakin on liikkeellä. Ja sitten kun tullaan Paavaliin, niin sitten tulee oikein into päälle, että no ei, Paavali oli semmoinen ensimmäisen vuosisadan rabbi, eihän se tiennyt mitään ja sehän oli naisvihamielinen ja kaikkea mitä ihmettä se olikaan. Ei ollut. Se oli Kristuksen ykkösopetuslapsia, ykköslähettiläitä, apostoli, joka julisti Jumalan sanaa lyhentämättömänä ja joka ne hylkää. Eikö tämä nyt ole selvä? Joka ne hylkää. Ei ne hylkää Paavalia, ihmistä, vaan ne hylkää Jumalan, joka he Paavalin kautta puhuu. Me olemme eri asia. Minä olen eri asia. Kaikki nykyiset opettajat ja paimenet on eri asia. Meillä ei ole sellaista erehtymätöntä voitelua Jumalalta, että me voidaan puhua erehtymätöntä Jumalan sanaa, jota ei saa arvostella. Jos sä joudut semmoiseen tilanteeseen, että saarnamies sanoo, että mua ei sitten saa arvostella, se on Jumalan arvostelemista, niin sun pitää katsoa ympärillesi, ja jos jossain lukee exit, niin käytä sitä ovea. Ja mä oon tosissani. Käytä heti sitä, koska pahimmat mahdolliset niin kuin rikkimenemiset ja haavoittumiset ja ongelmat tulee semmoisissa tilanteissa, jossa joku ottaa tämmöisen erehtymättömän johtajan paikan. Meidän tulee Raamatun mukaan kunnioittaa ja rakastaa niitä, jotka palvelee meitä Jumalan sanalla, mutta meidän ei tule pitää heitä Paavalin ja Johanneksen kirjeiden ja kirjoitusten tasolla olevina erehtymättöminä opettajina. Mutta nämä oli, kun Paavali kirjoittaa, niin hän ei joudu niin kuin sanomaan, että joo, tämä on nyt sitten voimassa 20 vuotta, sitten sille ei oikein tee enää mitään. Vaan se on voimassa, kunnes Herra tulee. Tämä sana on voimassa, kunnes Herra tulee. Ja niin kauan meidän tulee siitä myöskin pitää kiinni. Ja Jeesus vahvistaa tämän asian. Ensin hän sanoi, että se sana, jonka hän puhuu, niin se ei ole hänen omansa, vaan se on Isän. Sitten hän sanoi, että se, joka ottaa vastaan sen, jonka hän lähettää, ottaa vastaan hänet. Ja sitten hän vielä sanoi, että ei jäisi millään epäselväksi, että joka kuulee teitä, kuulee minua, joka hylkää teidät, hylkää minut. Mä toivon, että tästä ekasta osiosta kohta päästään kahville, jota jotkut on vissiin rukoillut.
mä toivon, että tästä ekasta osiosta jää mieleen tämä, että älä hylkää sitä, mitä Paavali kirjoittaa kirjeissään ja Johannes ja Pietari ja Jaakob ja kaikki. Se on Jumalan omaa sanaa. Mutta mä en aina ymmärrä sitä, en minäkään. Ja tiedätkö mitä? Pietari sanoi joskus, että Paavalin kirjeessä on muuten yhtä ja toista vaikeatajuista. Ja sitten hän antoi hyvän varoituksen, jota vakiintumattomat vääntää kieroon omaksi kadotuksekseen. Eli on totta, että kun sä luet näitä kirjeitä, niin joskus on vaikea heti tajuta, mitä Paavali tarkoittaa. Mutta ei se tarkoita, että ei se ole Jumalan sanaa. Eikö se olisi vähän outoa, jos mä pääsisin kuuntelemaan Jumalaa ja sä pääsit kuuntelemaan Jumalaa ja sitten sä sanot, että mä ymmärsin kaiken eka kerralla. Se on niin syvällistä, se on niin monipuolista, että se vaatii nöyryyttä ja välillä pitää tehdä niin kuin Pietari sanoi, nyt tuli sellainen vaikeatajuinen kohta, mä menen tämän ohi, mä palaan tähän, mä en tiedä mitä tämä tarkoittaa, mä en ole ihan varma, mutta sitten kun sä tiedät, niin älä poikkea siitä, älä kiellä sitä, älä leikkaa sitä pois Raamatusta, pidä se kiinni, pysy siinä. Siinä on siunaus, siinä on voima, siinä on se, että sä et eksy. Tiedätkö, että lentäjille käy joskus niin, että niillä tulee sellainen tilanne, esimerkiksi on se sotilaskoneen lentäjällä, että se ei niin kuin pystyisi niin kuin aisteillaan tajuamaan, että mikä suunta on mikäkin ja missä kohtaa hänen koneensa nyt niin kuin menee tai on. Hänen täytyy luottaa niihin mittareihin, jotka sanoo, missä kohtaa hän on. Hän ei itse näe. Ja tiedätkö, elämä on niin monimutkaista ja vaikeaa välillä, että sä voit joutua tilanteeseen, jossa sä et ymmärrä, mä en tiedä, mitä on Jumalan tahto, mitä mun pitää tehdä. Pidä kiinni Jumalan sanasta. Pidä niinä hetkinä kaksin käsin kiinni. Yksi mun ystävä, joka oli oikein ahdistettu. Hän oli jo vanhempi mies, mutta hän joutui suuriin ahdistuksiin elämässään. Niin hän sanoi, että hän pisti Raamatun tyynyn alle ja nukkukin sen päällä, että hän rukoili Jumalalta, että kiinni tässä sana mun ajatuksiin, mun sydämeen, että mä siitä poikkea. Kun mä en tiedä, mitä pitäisi tässä tilanteessa tehdä. Niin jos sä oot ahdistettu, kiusattu, pysy siinä, mitä sana sanoo. Ja jos sana nuhtelee ja sä joudut toteamaan, että se on ihan totta, mitä sana sanoo, mä olen rikkonut, niin muista, että Jeesus on armollinen. Näitkö, kun me laulettiin siinä se yksi laulu, että vapahtajan sylissä, hän on armollinen. Hän ei heitä sua ulos. Hän rakastaa ja hän armahtaa. Tämä oli vaikea läksy mulle oppia uskon tiellä, että mä en voinut uskoa, että Jeesus on niin armollinen. Mä saatoin uskoa, että kun mä tuun ensimmäisen kerran jonkun synnin kanssa, niin hän antaa sen anteeksi. Ja vielä ehkä toisen ja kolmannen, mutta kun mä tuun 300 kerran saman asian kanssa, alkoi olla vaikea uskoa, Jeesus armahda. Ja sitten täytyy oppia tuntemaan armollinen Jeesus. Ja jos mulla ei olisi Jumalan armosta, jos mä en olisi oppinut tuntea armollista Jeesusta, niin minä en seisoisi tässä. En seisoisi. Nämä 50 vuotta uskossa on opettanut, että me tarvitaan vapahtajaa. Myös uskovina. Ja sitäkin harhaa on muuten liikkeellä, kun just yksi ystävä soitti mulle ja sanoi, että täällä opetetaan jossain päin Suomeen, että sä voit tulla synnittömäksi. Sä voit niin päästä irti synnistä. Mulla on sulle yksi kysymys, jos sä ajattelet näin. Tai kaksi. Ensimmäinen on tämä, mitä sä Jeesuksella teet, jos ei sulla ole syntejä? Ei, ethän sä tarvii anteeksiantamusta. Ei synnitön tarvii anteeksiantamusta. Ei Jeesus tarvitse anteeksiantamusta. Hän on synnitön, mutta me ollaan syntisiä, me tarvitaan kaikki. Ja mun toinen asia, niin mä kerron sulle,
että Lahdessa oli aikoinaan yksi sellainen mies, joka opetti tätä synnittömyysoppia, ja hän oli opettanut sitten päiväkokouksessa yhden aikaa, että ne on tänäänkään tehnyt yhtään syntiä vielä. Ja sitten sieltä kuului takapenkiltä, että Arnold, mäkin olen täällä. Ja se oli hänen vaimonsa ja hän vaihtoi aihetta. Koska se on näin, että siis se on vaan niin kuin täydellistä itsetuntemuksen puutetta, kun ruvetaan puhumaan, että mä oon synnitön. Ajatukset, sanat, teot. Mä tulin kerran, mä sanon tämän vielä, sitten pidetään kahvitauko ja jatketaan sen jälkeen sitten. Niin mä tulin yhden miesten porukkaan. Ja mä kuuntelin niitä ensin siellä, että miten ne puhelee ennen kuin mä rupean puhumaan mitään. Ja mulle tuli vähän semmoinen vaivautunut olo, koska ne kaverit puhu keskenään just siitä, että kuinka voi päästä kaikesta synnistä irti. Ja mäkään en ole enää langennut ja niin poispäin. Ja sitten kun mulla oli aiheena joku, missä mun piti myöskin selittää, että me ollaan syntisiä, niin mä sanoin niille, että mulla on teille kysymys, että jos me kaikki miehet nyt siellä, missä oltiin, niin jos meidät olisi semmoinen vekotin, että pantaisiin tuohon tommoinen töpseli kiinni tuohon päähän. Ja sitten suoraan sieltä heijastettaisiin tänne seinälle kaikki, mitä sä oot ajatellut viimeiset 24 tuntia. Niin onko täällä vielä synnittömiä? Ne miehet katto kaikki jonnekin lattialle tai seinille. Se on hirveä itsetuntemuksen puute. Mutta ei sun tarvitse pelätä, myöntää, että minä olen syntinen, kun sulla on syntisten vapahtaja. Kun sulla on Herra, joka antaa ne synnit anteeksi, pesee verellään uudestaan, uudestaan ja uudestaan taivaaseen asti ja sitten otetaan synti pois. Siellä perillä kaikki, niin ne imuroidaan pois, ettei edes osaa, ajattele, taivassa ei edes osaa ajatella synnillisesti. Joku siellä sanoo, että rakas veli, niin se tarkoittaa rakas veli. Kun joku siellä sanoo, mä niin kunnioitan sua, se todella tarkoittaa sitä. Koska kukaan ei osaa valehdella taivaassa, mutta täällä osataan. Eli me tarvitaan Jeesusta koko elämän ajan, viimeiseen hengenvetoon. Ja nyt me tarvitaan kahvia.